Joo, hei, morjesta vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Scope ja tänään me pelataan pitkästä aikaa Brawl Starsia. Mun seuraajat on sanonut mulle nyt usein kommenteissa, että hei Scope, please, milloin tulee Brawl Starsia, koska tähän on tullut uusi hahmo. Joten tervetuloa tyypit, jos te olette uusia täällä näin, niin hei, ehdottomasti tilatkaa kanava. Ja jos te haluatte, että meikä ostaa ton uuden hahmon, niin koetaan saada 3000 peukkuu tälle. Mä ostan sen sitten seuraavassa videossa. Tai kommentoikaa alas tonne noin, pitäisikö mun yksi ostaa se vai kaksi. Koittaa saada se näistä megalippaista, koska mä uskon, että se voi sieltäkin saada, mutta se on aika pieni todennäköisyys. 50 rämäpäästä on mun mielestä sille ehkä hieman paljon, mutta mä ymmärrän kyllä, että se on tosi legendaarinen, mutta kummiskin. Mä en itse tiedä, ajoinko mä ton hommalta. Mä toivon mukaan, että saan teiltä hyviä vinkkejä, että kannattaako sen yksi ostaa vai kaksi, kannattaako se saada, menen sille tehdä kolmoseen, niin ottaa tuolta rämäbokseista. Ja mä en oo siis tässä tosiaan tällä seasonilla pelannut juuri ollenkaan, niin kuten näette, että nyt on vähän mennyt tauolle tää peli. Mut tosiaan lähdetään ensimmäiseen peliin, ja hei, mä haluan kysyä teiltä muuten, että mitä teille kuuluu, teille katsojille, jotka on nyt pitkästä aikaa tullut katsoa tätä mun Brawlin videota. Mä en tiedä, katsotteko te normaalisti mun muita videoita, koska mä teen aika monipuolisesti mun kanavalle videoita. Yleensä niinku nykyään todella paljon striimailee, että mä oikeesti oon saanut siitä niinku ihan hirveästi intoa. Et jos teillä on kavereita, jotka tykkää valvoa todella myöhään ja tykkää katsoa justi kaikenlaisia pelejä, kauhupelejä ja mitä kaikkea muuta nyt on ollut meikällä striimeissä, niin suosittelen lämpimästi tilaa mun kanava ja seuraa meikä striimejä, mitä meikä tekee aina yövuorossa. Ootteko te muuten itse käynyt yövuoroissa? Toivottavasti nähdään sitten siellä, jos et ole vielä ollut. Tää on ihan liian vaikee, ei tässä mitään järkeä, mennä selvää. Mä tykkään niin tästä tyypistä, kun tää sanoo, että tuo Mozilla! Voiko olla yhtään hauskempaa tyyppiä ikinä? Oi, oi, nyt tulee turpaa. Ooo, siitä on kyllä vähän aikaa, kun mä oon viimeksi pelannut Brawl Starsia. Mut ei kyllä, niinku taidot on tallella. Ehkä. Tai sitten ei. Täällä on ainakin siis tosi hyviä nämä vastukset, vaikka sanoo. No niin, se delas. Sitten itselle tupla hiilit. Nyt vedetään tuota turpiin. Noni, ylhäältä, käsi ylhäältä. No niin, vetäkää. Tää on nyt oikeesti tosi huono tää keissi. Meillä on huono tää tiimi. Heti Scope syyttelee muita tiimiläisiä, kun penee huonosti. Voisi tehdä jossain videossa jonkinlaisen haasteen, missä mä niinku vaikka esitän taas jälleen, että puska on laavaa, koska mun mielestä se on aika hauskaa välttää puskia, mutta se on silleen periaatteessa aika helppo. Mitä itse tuumitte tollasesta ideasta, että pitäisikö tehdä haasteita Brawl Starsissa? Aiheuttaa kommenteissa. Jos te laitetaan ideoita, koska mä tosiaan en katso Brawl Stars-videoita paljon, niin mä en oikeesti tiedä reilisesti sanottuna juuri ollenkaan niitä haasteita. Ai jumaa, katso se turpi. Vaikka tää ääni vähän pienemmällä, tää on ihan liian kovan pysty keskittyä. Mä en kuule mun pään sisäisiä ajatuksia. Ja nyt, ota se. Ammu sitä, jes vihdoinkin mä sain tulla tuota. Nyt menee kyllä pikkasen huonosti, meidän tiimi nyt ei silleen sinänsä kärrää tätä. Oni Spike, ota siitä. Ja tässä olevan vaan semmonen tilanne, että me ollaan häviöllä. 2 sekunnin jälkeen. No niin, näyttää siltä, että me ollaan nyt voitolla. Kato, kaveri justiin sai tapettua ton tyypin, niin me voitettiin. Ei siinä mitään, tuli voitto. Meikä oli tähtipelaaja, mikä on mun mielestä tosi outoa, koska mä en tehnyt niin paljon niinku juttuja tossa, mitä muut teki. Noin keresi niin paljon jalokiviä verrattuna muuhun. Hauska tää musiikki, mä tykkään tästä teemasta ihan sikaa paljon. Mut siis, ootteko te ite nähnyt vielä tällä hetkellä yhtään kellään hahmoa, mikä maksaa 50? Koska jos mä näkisin sellaisen, mä olisin ihan paniikissa, että oh my god, oikeesti tuhoaa meikä ihan heti. Koska se on rehellisesti sanottuna aika paha vastus. Koska se polttaa sut niin nopeasti roviolla kuin ollaan voi. Joo, on noin kyllä vastukset aika vaikeita. Ehkä me saadaan ne lämmitettyä vähän sille enemmän, että me saadaan tuhottu ne nopeammin. No niin, nyt näyttää siltä, että meidän tiimi tätä hävitä. Aivan täysin selkeä. Nyt tsemppiä tyypit, te pystytte siihen, mä tiedän sen. I knew it. Mä luotan teihin. Mä luotan itteeni kyllä, mutta mä topan ton. Noi. Meikä kärrästön. Oh my god, toi panda vihdoinkin pelasti muut. Siis on niinku ihanaa tällä tyypillä, mä tykkään pelaa, koska tää pystyy niinku hiilata samalla jokaisella luolilla. Aina kun mä osun tyyppeihin joku parikymmentä hittiä, niin mä saan aina jokaisesta aina sit erikseen helttiä. Mikä on mun mielestä ihan sairaan OP:ta. Mut toinen tiimi näyttäisi nyt voittava. Me ei nyt keretä voittaa. Mä en nyt tiedä missä se vihollinen on. No mä tapaan nyt ton turhan tosta noin. Rehellisesti sanottuna tiedä yhtään kuin mones matsi tää. Mut koetaan vetää tässä niinku aika paljon matsi, me saadaan näitä tehtäviä tehty. Koska mä halusin avaa edes yhden boksin tässä pelissä. Voitais avata varmaan yksi iso megalipas. En tiedä, katsotaan. Nytten tilanne on huono. Oo, 40 helttiä. Mulla ei ikinä ollut näin vähälläkin. Joo, oli hyvä idea pysyä tässä piilossa, ettei tut köni. Saadaanko toi kaveri tosta alas? Vedetään heti oikealta. Oi, kaikki neljä, neljä. Ampuu samaan aikaan. Ei oo kyllä mikään maailman paras idea jäädä tuohon yhteen kohtaan.
Ammun ne, ei mä jäin jumiin. Voitetaan saada tää unipeikko tässä näin nukkumaan takaisin sinne missä on tullutkin. Mä en oikeesti rehellisesti sano tiedän, miksi tässä nyt koko ajan hävitään, koska aina kun me pelataan sille off the stream, niin mun menee silleen niinku samalla hyvin, mut samalla niinku huonosti. Elikkä mä vedän hyvin, mut sitten tiimi vaan niin Mut ei anneta sen haitata, mut silleen harmittaa, että sä menetät pisteet tossa, niin se on niinku ainut mikä mua vähän silleen ärsyttää. Okei, kerrankin täällä on niinku huono tiimi vastassa, näettekö te? Tää ei niinku yhtään niinku taktikoi. Nää vaan menee niinku, antaa menee. Nää vaan niinku menee eteenpäin, et ei nää niinku mieti mitä nää tekee. Ne vaan hyökkää silleen vähän eri aikaa, et ne ei tiimaa. Panda tuli siihen, ei mitään hätää, kyllä me saadaan noin tuhottua, ei toi oo mitenkään vaikea keissi. Noni, ammutaan sitä, kaikki ampuu sitä. Nyt se jähmetti meidät. Ota sitä, hyvä Frankki, no niin. Toi Nita on niin delannu, ei se tuu selviä, se ei tuu todellakaan selviä. Ai, mä vain koska käytin ton mun, mikä toi juttu on. Oh no. Mä koitin hiilata itteni, en mä kerke, mä en selvi, mä kuolin tonne. Siis toi oli niin hauska, kun kaikki me ollaan tossa yhdessä sumpussa ja kaikki ampuu toiseen, kun ei tiedä oikeesti mitä tehdä. Mä vaan painan tota autofireä, koska mulle ei mitään haju mihin mä tähtään, koska just jos mä menen jonnekin, niin sit käy huonosti. Joo, suurin osa kyllä pelaajista käyttää autofireä, ehkä jotkut proot käyttää sille ihan omaa aimia ja sille taktikoi. Mäkin teen sitä tosi usein, mutta nyt mä oon pelannut pitkästä aikaa niin en kauheasti tee sitä. Se panda on niinku silleen helppo ampua alas. Bobo on ammuin alas, ei bobo. Sinne meni. Panda raukka. Mä tässä kerää toi timantti tai toi jalokivi, mut mä en nyt kerkeä. Siis kuinka monta tyyppiä täällä on oikeesti legit, mä sanon teille. Mulla on niin huono tiimi. No niin, ainakin mä sain tehtävän tehty tolla Pamilla, nyt käydään vaihtamassa tyyppiä. Nyt vaihdettiin ihan täysin uutta pelimuotoa. Mä en oo kyllä tässä varmaan luultavasti koskaan pelannut. Käydään tsekkaa mikä tää on, sitä teleportti. No niin, annapa sitä hyvää, no niin. Tuotuuko se noin nopeasti? Mä en kerännyt huomata. No niin, tuuppa tänne 8-bittinen. Tää ei kyllä ammu kauhean pitkälle noita luoteja, mikä on sinänsä tosi huono. Oi, sä oot kyllä ihan huono pelaaja, jos sä nyt otat siltä köni. Ne 8-bittinen, ota sitä hyvää. No niin, Nita antaa kyllä. Nita on kyllä sellainen kaveri, että tää jos vetää jotain, niin tää vetää ihan kunnolla. Tää vetää loppuun asti. Nyt on pakko vähän välttää noita luoteja. Kierretään vähän, koska mä tiedän, että se kaveri tulee tuossa vasemmalta. Me oikealta ammutaan 8-bittistä. No niin, ammutaan se ihan alas. Ei, mulla ei ollut mitään chanssiä. Mun olisi pitänyt ottaa se panda, mutta mä olin niin tyhmä, mä en ottanut. Mut meillä on kumminkin sellainen tilanne, että meillä on hyvä tiimi. Ja mä laitan iloisen emojin tohon näin. Me ollaan ihan täysin voiton puolella. Meneekö se tuhoamaan se panda? Tuhoa se. Oh my god, sä saat sen, Bobo! Bobo saa se! 1%! Mulla ei ole nyt ollut vähän aikaa tällaista tilannetta. Noniin, me voitettiin. Nolan sai sen alas. Jees, aivan mahtavaa. Nolan pelasi kyllä tosi hyvin. Noniin, kaikki halusi pelaa uudelleen tällä samalla tiimillä. Ihan mahtavaa. Ehkä tää on se mun dream team. Koska tällä hetkellä, jos me pelataan näin hyvin tätä menoa, me voitetaan kaikki matsit, koska kukaan ei voi päihittää meitä. Ellei sieltä tuu joku semmonen hullu pro. Mitä vitsiä, monta teitä tuli. Ups. Tosi paha tilanne. Koitetaan saada kaikki nyt alas. Noni, panda, anna mennä. Tuho se. Toivottavasti ton mun panda käyttää teleporttia. Se ei näköjään käytä, sitä ei oikeesti legit kiinnosta. Noni, ammuta ottaa. Tuhotaan se alas. Noni, voiko joku jeesaa? Toivoisin, että mä saisin ton mun panda nyt ja tuhottuu ton tyypin. Jes, se mäiskä se alas, jes. Hyvä. Se tainutti sen silleen periaatteessa. Tuhoa se, hyvää, mahtavaa. Oikeesti me menee todella hyvin. Nyt jos me pidetään samaa tiimiä, niin voidaan voittaa. Mut meillä on kyllä kova vastus, pakko sanoa rehellisesti sanottuna. Ei, tää nyt yksi yrittää, ai että. Koita saada se Bobo, panda, anna mennä. Bobo, sä pysyt siihen Bobo. Holy moly, oikeesti näittekö mä kärräsin ton. Me oltais legit hävitty. Jos mä en ois ollut tossa noin. Ei, tää menee huonosti. Nyt saa, no niin hyvä. Meidän on pakko puolustaa, meidän on saatava. Yes! Ihan mahtavaa. Hyvä Nolan. Nolan haluu jatkaa peliä, ehkä me vedetään vielä. Mä oikeesti tosi tyytyväinen, että meillä on tosi hyvä tiimi. Onneksi mä jäin ja keskityin, että mun tuolta oikealta ihan varmasti tulee joku. Ja se olisi oikeesti tuhonnut meidät. Me oltais hävitty, jos mä en ois jäänyt sinne.
Et meillä on tosi hyvä tiimi. Et muistakaa, kun te pelaatte tiimin kanssa, niin te oikeesti pelaatte tiimin kanssa. Eikä silleen, että olette jossain kilsapäässä kaverista ja niinku kärräätte siellä niinku kärräätte. Te pelaatte oikeesti omaa sooloa. Siinä on mitään järkeä. Mä ite henkilökohtaisesti vihaan sellaista ihan sikapaljoa. Ja en ikin halua pelaa sellaisten kanssa juuri ollenkaan. Se on niinku number one. I don't like that. Jos sä oikeesti pelaat tiiminä, niin tiimaa sun friendin kaa. Tiimityö on paras työ. Teamwork is dreamwork. Täältä tulla sitä. En mä tiedä, okei, tota. Mitä ihmettä? Mitä? Näittekö te mikä sieltä taivaalta tuli? Mä olin silleen, että haa, se tappaa sen tyypi. Niin kiva. Me hävitään ihan seuraavasta. Kai mä yritän mennä kärrään. Apua, mä en tiedä mitä teen. Noniin, me hävittiin. Ei tää nyt ollut niin hyvä tää tiimistä enää. Käydään tsekkaamaan tää story, jos täältä löytyy mitään. Mut tosiaan storiasta tuli muuten mieleen. Jos te hei, pelaatte Fortnitea ja haluatte tukea meikä just tässä sisällöntuotossa, mä arvostaisin tosi paljon, jos käyttäisit mun support creator koodi. Et sä varmaan ehkä osaat sen sinne laittaa, jos et osaa laittaa, niin tässä on esimerkki siihen. Joten kiitos tosi paljon hei, että pistät sen sinne ja aina niin kun katsot, että se ei ole lähtenyt sieltä. Aina ennen kuin sä hommaat mitään sieltä item shopista, niin arvostaisin, jos sä käytät siellä sitä. Joo. Ja näin. Mut tosiaan, kiitos kaikille, että katsoit tämän videon. Ehkä me avataan yksi boksi tossa noin videon lopuksi. Saatiin 107 kolikkoa Mortikselle, 10 tehopistettä, 14.30. Ihan hyvä, mut koetaan kerätä näitä siis mahdollisimman paljon ja tehdään siitä sit video. Jos haluat nähdä sen, tilaa kanava, pistä likee ja me nähdään seuraavassa videossa. Jos tällä kertaa hyvää yötä ja hyvää päivää jatkoa, ciao. I don't know what you want. Let's have a